kävin nyt tätäkin hakemassa ja saadaan tota Silverado taas ruveta käyttämään, niin käytin pikkusen hivenen enemmän sekoitussuhdetta normaalikäyttöön nähden, mutta katsotaan muuttuuko, onko mitään korvin kuultavaa eroa. Mä laitan sen nyt käyntiin kylmänä. Siellä on vielä jonkun verran tietysti sitä dieseliä vielä ennen kuin se vaihtuu sitten tuohon sekoitettuun. Ja ihan noin niin kuin, nyt tuossa on tuuli tuohon mikrofoniin, mutta tehdään äänitesti samalla, että mä käytän mikrofonia tätä kameraa samassa kohtaa nyt kun se on kylmä, ja sitten sen jälkeen kun se on hieman aikaa käynyt, sit mä rupean ajaa lenkkiä, käydään tuossa lähistöllä ajelemassa ja saadaan toi sekoittumaankin paremmin tuolla tankissa toi aine, ja tehdään sitten vertailuäänitesti myöhemmin, niin saadaan sitten noin niinku, onko, kun väitetään, että joidenkin mielestä äänikin on muuttunut hiljaisemmaksi ja tälleen, niin tällä saadaan aika hyvin uskoisin. Mikrofoni tallentaa ääniä vähän eri tavalla kuin mitä kuulee luonnossa, ei puhe mikrofonista, mutta kokeillaan. Otetaan toi nokkapelti nyt ensin tosta.
koeajolle ja katsotaan sitten myöhemmin ääninäytettä lisää. Ja joo, ensimmäinen lämmittely on tehty ja vertailun vuoksi ensimmäinen ääninäyte. Joo, sitten toinen, mitä tässä nyt havaitsin, niin silloin me käytiin tuolla, oli tää ilmiö, mä havaitsin, että pientä kärryä. Ja tuossa nytkin havaitsin sen. Ja kokeilin tätä vasenta. Sitten mä ihmettelin, tuolla kun ajettiin ylämäkeä, niin tuppasi niinku lyhämään tyhjää renkaat. Ja aivan turhaa helposti. Ja toihan onkin laahaa täällä tää jarru vasemmalla edessä. Ja siinä lämpö on ihan mukavasti. Levy. En voi tietenkään sanoa, että onko toi katsastuksessa laahannut, mutta veikkaisin, että on. Ja tosiaan pistää vähän niin kuin vastaan. Ja ehkä täytyy sekin sitten tuossa vielä korjata. Ei sillä viitti nyt ajaa enempää kuin turhaa paloja kuluttaa. Joo. Semmonenkin remontti on sitten ollut. Eihän nuo jarrulle varmaan. Olikohan siinä jarruissa jotakin? En muista. Mutta sehän täytyy katsoa. Ei tosiaan ajeta ennen kuin sekin on kunnossa.